Indonesiassa on käynnissä mittava projekti. He ovat siirtämässä pääkaupunkia nykyisestä paikasta ihan toiselle saarelle. Suomalaiselle osaamiselle on kysyntää, mutta miten päästä mukaan? Otetaan siitä yhdessä selvää. Tervetuloa seuraamaan suoraa Team Finland Talksia. Kyseessä on oikeastaan siis mittava historiallinen hanke, jonka juuret ulottuu todella kauas vuosisatojen taakse. Tässä pitää muistaa se, että Indonesia oikeastaan on hollantilaisten luomus. Silloin pääkaupunki, jonka hollantilaiset tänne perustivat, oli 1500-luvun Jakartan paikalle. Tämä ei oikeastaan sitten koskaan miellyttänyt hirveästi indonesialaisia itseään. Ja nyt jos katsotaan tämä tulevan Nusantara Borneon saarella, niin se itse asiassa sijaitsee melkein maantieteellisessä keskipisteessä. Ja nyt siitä halutaan tehdä myös tämän maan geopoliittinen keskus. No, miksi teidän mielestänne suomalaisten yritysten ja toimijoiden kannattaa ehdottomasti olla mukana tässä Nusantara-hankkeessa? Kannattaa ehdottomasti, eikä me olla Kyllä. Se syy, miksi kannattaa olla, niin kuin Juha sanoi, että tämä on riskihanke, siis riippuen kuka katsoo sitä. Mutta koska me ollaan niin kuin yhdessä tässä, valtiolliset toimijat, yritykset ja monet yritykset, ja ollaan eturintamassa, niin nyt on mahdollisuus. Mikä on FinnPartnershipin liikekumppanuustuki ja miten se voi hyödyttää suomalaisia yrityksiä tai konsortioita, jotka harkitsevat hankkeen suunnittelua ja pilotointia Indonesiassa? Liikekumppanuustuki on lahjamuotoista tukirahaa pitkäaikaisen liiketoiminnan aloittamiseen, jossa periaatteessa tuetaan tämän toiminnan liittyviä selvityksiä, pilotointia, koulutusta ja liiketoiminnan kehittämistä kehittyvillä markkinoilla. Toisin sanoen liikekumppanuustuki on riskien jakamista, jossa pyrkimyksenä on motivoida yrityksiä lähtemään kehittyville markkinoille. No, mitkä ovat tällaiset tärkeimmät kulttuuriset erot, joita suomalaiset yritykset saattavat kohdata toimiessaan Indonesiassa, ja kuinka nämä erot voi vaikuttaa liiketoimintaan? No, kuten mä sanoin, että ei ne niin kuin kauhean suuret ole ne kulttuuriset erot, että indonesialaiset on silloin aika suoria ja monessa muussa maassahan ollaan paljon jäykempiä ja täytyy olla tällainen. Tärkeintä on panostaa siihen, että löytää luotettava liikekumppani. Siihen kannattaa panostaa, että sehän se on, että sitten se vastapuoli vastaa niitä odotuksia ja sopimuksia.